Joo, eli nyt mä oon Jungle-areenassa. Jee, Highland Tribute 2681. Siis niinku en oo Junglessa nyt hävinnyt yhtään peliä. Yksi tasapeli on tullu. Ja nyt täällä on 10-10 klaanista. Tuohon mä avasin sen jo. 3 Hog Rideria. 5 Elixir Collectoria. 40 Teslaa. 6 Dreamastersia. 16 Gianttia. 2 Skeleton Armyä ja 201 Ice Spirit. Ei tullu legendaria. Mä kirjoisin 12,5. Täällä on Harri. Harri kerännyt eniten. Joo. Joo, ei tullut legendari. Joo. Tää onkin kivasti rahaa. Rahaa. Toi tosta päivittää. Daria. Joo, mutta mä